kylmän. Se panee aina naisii, panee niin paljon, et silloin sale satiaisii. Kyl sä tiedät, aina ratinassa, kun Kong Strongi onneksi kaikki fanit passaa. Ei se haittaa, jos vähän kili vilahtaa, mutta Lassi ei sun kande jauha nisti mitankaa. Lassi Big Man ja se on sun Big Daddy, pistäisi sut istuu ja muijas riistäisi. Edellisessä videossa mä sanoin, että jos mä saan 30 euroa, niin meitsi menee parturiin. Nyt se 30 euroa on napsahtanut, joten meitsi lähtee sinne sitten tästä. No niin, nyt on käyty siellä parturissa. Mä en tiedä, onko tää yhtään parempi. Se oli semmonen aasialainen äijä, joka puu tosi paskasti Suomeen, mutta se kuttas meitsi hiukset. Tää on mun mikkitelinen nytte. Joo. Seuraava juttu, mitä mä teen, on leikkaa nämä viikset, mutta se maksaa 100 euroa. Siis yhteensä 100 euroa, koska mä en halua tehdä sitä. Ja mä tiedän, että toi on mahdoton goali tälle videolle. Niin se on mun mielestä semmonen niinku turvallinen asettaa sinne 100 euroon. Et sit ei tarvii, viikset ei lähde ikinä. Joudutte ikuisesti kärsimään niistä. Haistakaa paska. Tosiaan suuret kiitokset The Most Random Things 6437 Yli Hukkala Junior Balls ja Murhaisparturi 1105. Ne painoi sitä kiitosnappia ja lähetti mulle rahaa, joten kiitos heille. Tosiaan, kuka on Lassi Coolman ja mitä hän tekee? Mennään tutkimaan tätä asiaa. Tämä video on sitten tämmönen, että miksi minä olen nyt kuuluisa. Aluksi noi ihmisnörtti eikä kukaan välittänyt musta. Kaikki piti, että mä oon täynnä paskaa. Kaikki muuttui. Laitoin korjuuseen, tulin julkikseksi. Mulla oli faneja ja ihailijoita. Näin se siis toimii. Lassi oli tylsä, surkea nörtti ja hän latasi videoita For You-pagiin, jolloin hänestä tuli kuuluisa. Lassi Coolman on siis eräs Suomen komeimmista, ellei komein, räppäri, joka on erityisen kuuluisa biisistään Katujen kuningas. Ootsä kuullu kuninkaasta katujen? Ja totta kai, jos sä olet kuuluisa räppäri, niin sulla riittää naisia joka sormelle. Nykyään mulla on mimel joka sormelle. No Lassi, onks ollut paljon naisia kuvioissa? Henkisesti vai fyysisesti? Tätäkin nyt noin 500 iskuyritystä, että ja... No niin, naisia riittää joka sormelle. Varpaillekin. Onko juuri sinulla ollut enemmän naisia henkisesti vai fyysisesti? Siis miettikää 500 iskuyritystä. 500! Just nyt, niin kuin nyt DMissä, siellä on 500 naista yrittämässä pokaa Lassi Coolmania. Siis tässä on rehellisesti käynyt niin, että Tampereella ei ole enää yhtäkään naista. Siis ne on legit kaikki Lassille varattu. Tasan nolla. Ei yhtäkään. Melkein koko Pirkanmaa on kynnetty läpi. Oikeesti mieti, 500 naista, sulla on 5 imemäs sormi. 5 imemäs varpaita joka sormelle ja varpaalle. Joka sormelle ja varpaalle. Miten naisrintama? En ole naisrintama, ihan miesrintamalla on AK-47 kädessä. Hyi! Mitä? Se tarkoitti sua, että mites naisten kanssa. Vittu, mä oot homo! Siis vittu, mä nauroin tälle klipille, kun mä näin tän ekaa kertaa. Joo, hei äijä, mites naisrintamalla? Ei, en mä oo naisrintamalla, et mä oon miesrintamalla AK-47 kädessä. Ei se ole homoa. Ja lopeta toi. Se tarkoittaa kuule sitä, että mä oon miesten kanssa tiiminä, me AK-47 kanssa mennään hyökkäs sotaan. On naisia on aika paljon tässä nyt pari. Äijä myös, hei mä en oo homo, mä oon hetero. En mä mikään kaapista tuu homoo, mä oon hetero. Mä oon kuule kaapista tullut hetero. No niin, annetaan isot uploadit Lassi Coolmanille. Hän on tullut kaapista ulos heterona. Toi on tosi rohkeeta äijä. Siis oikeesti ottaen huomioon, että tällä äijällä on niin paljon naisia, niin se vaikuttaa olevan tosi burgeri, kun joku tunnistaa sen julkisella paikalla. Moi Dankun veli. Sano moi Dankun veli. Tietysti näissä ei voi ikinä tietää, että mitä on tapahtunut ennen kuin toi kamera on mennyt päälle. Mut Lassi on kyllä ihan vittu paskani jäykkänä tuolla bussissa silleen. Pistä se kamera pois! Toinen vaan, hei voitko sanoa tolle jonkun Brenkun veljelle terveisiä. Kamera pois! Pistä se kamera pois! Oikeesti mäkin on ihan vitun burgeriäjä. Jos joku tulee puhuun jossain jotain, niin en tiedä yhtään mitä niille pitäisi sanoa, koska se on tosi outoa, kun joku tietää musta tosi paljon, mutta mä en tiedä niistä yhtään mitään ja sit yritän niinku puhua siinä niille. Mut ainakin
uskallan sanoa terveisiä Brenkun veljelle. Et oikeesti on vaan yksi kerta, kun en oo ottanut yhteiskuvaa, ja se oli silloin, kun mun tietokonehiiri hajos. Poveri menee 5 minuutin päästä kiinni, mä oon Ideaparkin toisella puolella, ja mun pitää speedrunna kauppaan valita hiiri ja ostaa se 5 minuutissa, et mä saan videon editoitua. Ja sitten joku äijä tuli sieltä pyytään yhteiskuvaa, niin se on ainoa kerta, kun on kieltäytynyt. Koska oli oikeesti vittu, oli elämästä ja kuolemasta kyse, oli kiire! Moro vaan. Lassi oikeesti nousi tosta tuolista sen näköisesti, että toi kuvaaja sai turpaansa. Tossa on täsmälleen samaa energiaa kuin siinä Santtu Outlast-videossa. Turpa kiinni. Turpa itekki. Äänä ne kuolla! Ootsä Lassi? Ootsä se kuuluisa Lassi? Ootsä? Lassi Kulman, klikkaa tähän please. Äijän taas aivan täysin paskan jäykkänä pelosta. Ei tuu bro fist, mikä ikinä se onkaan. Fistausta ei tuu naamalle. En mä tiedä, ei edes sano moi takaisin. Äijä ihan oikeesti sano moi. Anna sille vähän fisting action ja sit se katoaa pois. Mut eikö se oli vaan Lassi, kun se näki koripalloihmisen, niin rupes pelottaa. Siinä oli Lassi Kuhlman luonnollisessa ympäristössään, eli bileissä, bilettämässä. Sieltä tietysti joku nainen tunnistaa Lassin, niin kuin ne aina tekee. Varmaan joku entinen pano jne. Mut valitettavasti Lassi oli jyystänyt jo yli 1000 naista tona iltana, niin sen kulli ei enää toiminut, niin se joutui valitettavasti äkkiä menevään tosi paljon kauemmaksi siitä naisesta sinne nurkkaan, ja sit se meni jonkun miehen halailuun. Okei, voiko joku selittää mulle, mikä vittu tän klipin konteksti on? Et jos mun pitäisi niinku lähteä veikkaileen, niin tossa Vassi on joutunut villin fanin syleilyyn. Tää fani haluaa tietysti harrastaa kiihkeää seksiä Lassi Kuhlmanin kanssa, joten Lassi yrittää paeta, mut ei valitettavasti pääse juoksemaan karkuun. Mä en tiedä mihin uskontoon kuulun. Ei oo tietoa. Mutta siis ihan tää on suomalaiseen uskontoon. Mut mä en muista sen nimeä. En oo sentään juutalainen onneksi. Tääkin vitun klippi ajaa vaan, joo, en tiedä mihin uskontoon kuuluu, mut siihen Suomen uskontoon. Eli ei varmaan meinaa sitä, että jotkut usko niinku johonkin vitun metsän henkiin ja karhuihin ja tommoseen, että karhu on jumala ja tolleen. Sitten pitää droppaa tohon loppuun vaan, no onneksi on juutalainen. Se on kaikki juutalaisten syytä! Mut oikeesti Lassi varmaan tarkoitti vaan tällä, että se on hyvä, että hänellä on Esari jäljellä, että ei oo kukaan pappi käynyt snipsnaps ja sitten vähän Shalom! Imasemassa tattia, kun Lassi oli pieni. Like the Jewish doctor, Shalom, and then tosiaan, eiköhän me lopeteta näihin Lassin viisaisiin sanoihin. Palokaa mua! On Lassi Kuhlman katuje kuningas, elämäsi kukistaja. Joo, onko tää mun tietokyky? Onneksi tytöt joutuu aina mun tykö. Toi toinen mimmi ainakin aurinkolasit päässä on ihan vitun aineissa tuolla ton Lassin takana, mut ei siinä. Kyllä sitä kannattaa hyvästä musiikista nauttia, kun tommonen chanssi tapahtuu. Mekistä juon 10 packia, siksi pyydät tytöt vaan aina vaan mäkkiin. Mut äijä oikeesti sanoo, että se juo vittu mekistä. Lassi, toi on se syy, miksi mä tein tän videon loppuun, se mekiksen kittaaminen ja haetaan K-Marketista ES! Kuitenkin, se oli Jyskälä täällä taas. Tykätkää jos tykkäsitte, tilatkaa jos tilatututtaa, koitetaan saada 100K-tilaajia, ei ois enää pitkä matka. Kiitos ja moi!